Suomihan on ilmoittanut, siis mä nostan ainakin itse hattua silleen, että ei lähdetä kisoihin tekemään parasta ja katsotaan mihin se riittää, vaan Suomi on ihan niin kuin aidosti sanonut jalossa joka... Totta helvetissä. Niin. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoja. Siellä kultaa jaossa, niin se halutaan. Hei, World Cupin kakkossijan ja Torinon hopean jälkeen, niin eihän, ja kaikkien muiden kansainvälisten menestysten jälkeen... Ja 95 kullaa. Ja 95 kullaa, joka oli ihan just äsken, niin 15 vuotta sitten. Niin tota noin... Eihän Suomi voi lähteä mihinkään turnaukseen muuta kuin pelaan kullasta. Se on ihan päivänselvä. Se on niin kuin pyhä häväistys ja vitsi edes höpistä jostain muusta. Totta kai ne lähtee pelaan kullasta. Jokainen tietää, että ne ei ole ennakkosuosikkeja. Jokainen tietää, että ne pystyy voittamaan. Okei, tässä on pari ongelmaa nyt tämän joukkojen kohdalla. Toi vanhojen ydinpelaajien ryhmä, Koivu, Selänne, Lehtinen. Pikkasen huonoon aikaan kaikki loukkaantuu. Ne ei ole ihan täydessä kunnossa yksikään niistä. Teemu varsinkin, kun se pudotti sitä painoa niin paljon, kun ei pystynyt syömään. Niin sanoit, että se oli pilvi, joka 6 päivää. No kun koko leuka ihan paskana ja vaijerit täällä, niin se ei pystynyt liikuttamaan sitä. Ja mä näin sen tuolla Anaheimissa, kun olin tekemässä siitä juttua viime viikolla, niin se oli niin järkyttävän laihas kunnossa, että me oikein pelästyin. Että nyt silloin sehän vetää 5000 kalorin päiviä ainakin sano vetävänsä, eli se yrittää saada ne kilot takaisin, mutta että olisi ollut parempi tämän joukkueen kannalta, että tämä veteraaniketju olisi päässyt kisoihin niin kuin parhaassa mahdollisessa kunnossa. Saku vähän vielä joutuu jumppaan sitä polveensa, ei ole ihan maksimaalinen, Jere Lehtisellä se käsivamma ei ole ihan maksimaalinen, mutta se nyt on semmoinen pieni miinus vaan. Onhan siinä se seuraava sukupolvi tulossa. Tuomo Ruutu muuten saattaa olla vähän puolikuntoinen, se ehtii pelaa 2 tai 3 peliä ennen turnausta, mutta sitten on Mikko Koivu ja Filppula siinä ykkösketjussa ihan ok ja näin, mutta että... Ja veskarit meillä on ainakin kunnossa. No on, mutta kun Suomi kuitenkin, kun me tiedetään, että jos pannaan niin kuin mies miestä vastaan, niin eihän Suomi ole maailmassa niin kuin ykkös- eikä kakkos- eikä kolmoskammaa, vaan se tarvii, niin kuin, silloin ei voi antaa tasotusta mistään asiassa. Ja nyt ikävä kyllä Suomi antaa tasotusta jo pelkästään siinä, kun ei valinnut parasta mahdollista joukkuetta. Niin, viittaa varmaan tässä. Mä viittaan Jussi Jokiseen, joka ei mene vieläkään mun kaaliin, ettei mahtunut tuohon joukkueeseen pelaamaan, mutta Jukka Jalonen tietää, mitä hän tekee, ja hän sitten myös kantaa siitä vastuun. Näin se menee.